tiedätkö, sitä silmällä kun sä olit lähtenyt niin jonnekin tekee jotain, mä tiedän, niin mäkin voisin tehdä jotain hyödyllistä. Mä kävin hakemaan kaikki mase kaikille tyypeiltä, kelle ei tarvis olla mase. Mä saan niinku jotain päälle 10 masea yhteensä. 10? Joo. Ai, sun pitää antaa mulle yksi äijä, siis mulla on puuta. Sano sitä, mun poltin ne kaikki. Sä poltit ne? Joo, mä sanoin yhden masen kyykkään, kun sanoin niin hyvä poika, sä teki hyvin työt munkaan. Sä annat niinku kaikille muille meissä ja paitsi sit mulle, joka on tarpeessa. Aiemmin mä antaisin sulle masen, mutta kun mä poltin ne kaikki. Mut siis se on sanonut, että Aksuvilla on meissä. No haetaan se sit samaan aikaan kuin mikä no, alkaa. Mä sain ne loppujen lopuksi kerättyä, se on mase Aksuvilla, ja mä poltin senkin. Äijä. Mitä sä duunaat oikeesti? Sun ei siitä rakentamisesta tarvi välittää, koska no mä nyt tiedän, Imperiumista ei osaa rakentaa. Eiks sulla aksee? Oh my days. Kyllä mä nyt pakko tietää sun nimi. Mä nyt voi kutsua sua vaan imperiumilaiseksi. Kukuke. Kutsua kukuks. Kuku, joo, eikö se ole hyvä? Tää on niin basic imperiumas nimi, oh my days. Joo, sun paikka on niinku tuolla. Ei. Kyllä nyt päivänvalo. Lopet. Voi ihan sama. Tuu ylös sieltä. Ihan sama, sä saat kokonaisen huoneen. Ehkä meistä voi tulla vielä frendeit. Okei, sä oot imperiumilainen ja mä niinku despisaan sua aika paljon. Mun tekis vielä tappaa sitä heti paikalla, mutta nää kuku. Heitäpä ne elyt. Tuossa viimeisimmässä fightissa keksiä Steppe päätti mennä kuolemaan. Joo, Steppe päätti mennä kuolemaan. Miksi te ootte vanginnut Kakun ja Tubun? Älä kysy siitä! No kyllä totta kai! Side questeja. Side questeja! Suomi minne suosituimet tubettajat, että me vangitaan ne. Äijä. Kenen päätös tää oli? Okei, sinun. Okei, tästä lähtien se oli Stepen syy. Stepelle kaikki syyt. Miten muka te kaikki melkein kuolitte? Se on Kreinalle Sarttola, vihreä goblin ja punainen... Mä en ollut paikalla. Piru. Lavuaarin vessassa oli jotain ainetta. Joo, Jaakko, otapas toi. Apua! No, ja aletaan. Oltsu, mitä? Älä nyt sinä! Oltsu, come on! Skibidisi. Tän. Moi. Niin Shalom. sillä välin me annetaan sulle tehtäväksi vahtia Jaakko Blazeia, ettei se lähde tästä karkuun. Teekää varmaksi, että Jaakko Blaze ei lähde tästä mihinkään. Hommas silleen ne grammat, okei? Onks täällä kylttejä? Kiitos sieltä Karopojan omistuksessa. Noniin. Noniin. Toi on hyvä. Joo. Toi on hyvä. Skibidi Sigma. Terse. Eiks me jätetty Jaakko Blaze niinku... missä sä... Skibidi Sigma. Missä toi Jaakko Blaze? No se lähti meneen, kun se tarjosi mulle höpöheinää. Ei jumala. Ei Mutta te päästitte sen vapaaksi, koska te haluatte jotain Plahplehin höpöheinää. Mitä sä naurat? Ei oo naurua! Stepesyy kaikki. Kuka tää jätkä on? Ette heitä mulle höpöheinää, mä oon saanut jo tarpeeksi siitä. Ei oo nauruasia! Älä syö sitä! Joo, mä jätän tää operaatio tähän. Se oli siinä. Hyvästi, pojat. Ei. Anteeksi, mä oon parin promille Minä Omeses ja Oltsufis jäädään tänne vartioimaan meidän tornia. Vaikka viimeiseen asti, paitsi että mä uskon, että Oltsufis varmaan lähtee heti karkuun, kun sitä vähän sattuu. No vittu. Okei, onks tää ymmärretty? Mä en voi luvata toi Eetusen veli palaa sitten hengissä. Mä voin vaikka tappaa se. Eiköhän? No lähtekää menee täältä ennen kuin me tänne hyökätään. Me pitää toimia nopeesti. Onks teillä niinku elytroita? Sitä saa muille päiviä. Mitä palottoot? Ei meillä on varaa elytra... Joo, kiitos monta paikkaa. Mä tuun Thank you for your service. No Eetusen veli, sä et kyllä saa mitään kiitosta. Täyspitos, kiitos paljon. Älä polta sitä tupakkaa. Skibidi. Kiitos sullekin. Vaikka sä päästitkin meidän tärkein vangin vapaaksi, niin ehkä me annetaan ottaa anteeksi tämän kerran. Eli juoskaa niinku kreinailusten perässä. No niin, juoskaa! Juokse! Joo, mä tulin vähän
pahemmalla sieltä, tai niin, tuomio, niin se kuoli tuolla sodassa. Oi ei. Kaikki on sitä sattuu näinä aikoina. Kyllä tämä maailma on edelleen kaunis on. Kyllä nuo koivut edelleen tuolla pihalla. Poikas. Kauniisti loistavat. Joo, mutta sun poikas niinku Dellas. Eikö se ole niinku... Ei mitään, joo. Reidalla mä legit kiinnostaa mitä toi puhuu, mut mä oon vähän kukaan. Mut mikä tää teidän vastaus tähän on? Joku vastarinta hyökkää meidän kimppuun. No, ai. Pitäisikö meidän Apteekki. tappaa vaan Greindal? Koska Greindal on kaiken pahan alku. Laser, hei. Laser, ei. Nyt sä switch uppaa mun. Mulla on valuuttaa, nyt annat mun puhua eka. Okei, apteekki. Mulla ois Enderchesti semmonen Dragonnekin, jossa mä voin heittää se sulle, jos sä päästät ainakin mut menee. Kyllä sä voit tonkin ehkä Päästät meijät menee. Meijät. Dragon Eggi. Apteekki, milloin sä Mä en vedät tee sen millään viikon? munalla yhtään mitään. Okei, nyt lopet. Laser ei oo tehnyt... Minä! Niin, Laser ei oo käytännössä tehdä yhtään mitään. Okei, ihan alkuun tää oli turhikseen idea tehdä tää vastarin täällä syytä mua numeroon. Miksi sä kuuntelit toi kissaa? Se on jo tyhmä äijä! Muistatko kun minä ja Pikana oltiin meidän kesämökillä ja sä vaan tuut ja raidat meidän tavarat? Siis mitä sä oot Greindal nyt tekee? Ihan kamaloja. Onko tällä mitään viimeisiä sanoja? Musta tulee räppäri tai jotain ehkä, jos mä joskus pääsen pois siis. Sumi? Laser? Mitä? Äijä. Mä olin tuolla sellis jumis vähän sen aikaa. Tai aika kauan. Joo, Hei, miksi sä teit noin? Siis se oli vaan chillaamassa tuolla jossain kadun varrella. Se oli eksynyt sinne ja... Sumi! Ei! Niin missä se asuu? Se oli linnan edestä katsottuna kello 8 ja 34 752 palikkaa eteenpäin. Missäs hemmetissä se on? Se on tänne päin. Tällä. Missä hemmetissä on kello 8? Kello Joo. 8. 12 Niin. tossa. Onko se aamu vai ilta? Vai onks- No, Kellossa sillä on mitään väliä, onko se 1:08. aamu vai Ei ilta? kun niin. Miten sä katsot digitaalisesta kellosta suuntaa? Olisi kiva tietää, miten silläkin menee. Miksi sä naurat? Mun robotti. Moi! Moi sulle. Sä kerroit, että sä asut täällä, mä tulin nyt moikkaa. Meillä oli ongelmia saada tämä kokainen usko vastaamaan meidän kysymyksiin, joten me päätettiin tunkea hänet tähän ihanaan boksiin. Ja aina kun hän kieltäytyy vastaamasta, niin me soitettaisiin tätä kelloa, kunnes hän ei enää kestä kuunnella sitä tai jotain. Mä tiedän, tosi toimiva suunnitelma. Katsoin mikä on täysvalta, okei? Siis... Joo, te varmaan ymmärsitte yhtä paljon kuin mäkin, eli ette varmaan yhtään mitään. Missä sä oot ollut? Missä sä oot ollut? Mä oon ollut vähän kaikkialla tässä lähiaikoina, mut siis... Joo. Sä oot ollut kaikkialla, mut sit sä et pystynyt niinku jäädä sinne auttaamaan, mut ryöstettiin kokonaan ja kato mua. Haloo. Herätys. Mulla jäi puoli HP. Eihän tää nyt... Mä Joo. haluaisin, että alkaisitte fightaa, Okei. mutta mä en tiedä mitkä teidän niinku... suhteet toisiin on. No niin bro. Onks meillä jotain siistimpää pöytää? Tässä on ihan Kun siisti, mä tein itselleni istuimen. Ai ja sä et Tossa oo vähän siellä jää, päässä. tossa vähän jää, te voitte itekin tähän. Toi ei oo sun paikka. No pois. 3 pelaajalla. Mä veikkaan me ei saada täysvaltaa tuhottua. Joo, no shit, äijä. Ajattelemme... Ai ei vai. Okei, joo. Mä kävin sen linnaan, se oli semmonen emo massiivinen. Pitäis kieristaa sit Joo, voin mä lähteekin. No niin, ärrimuri. En mä tiedä, turismittain kutsuin mua. No, mä mietin... Mä oon business, Jos... No... Me tekee sit sitä, me voidaan pysäyttää täysvalta ihan kahdestaan. Mä lähden sit uudestaan, okei. Joo, ei, No, hei. tästä ärrimurista ei oo Se tuo mitään oikeesti apua. ihan- Joo. Mut hei turhis, älä huoli. Koska mä tiedän tismalleen, miten mä pysäytän täysvalla.
Ne on kaapannut... Lähdetään ja... Tiedätkö sä, kun kovimmat pelaajat yleensä tykkää aurafarmaa yksikseen jossain mökeissä tai linnoissa? Ne on paljon helpompia target. Sä oot heittänyt 6 tai 7 noit pintsarkeja, rauhoitu. 6-7! Ja sit vaan niinku tappaa sieltä kaikki silleen... Jaa. Ketä mä oon kutsunut tänne ihan oikeasti? Suomen varsimman pelaajan jonkun köyhäläisen. Nyt sä oot. Yritätkö sä lyödä mua? Joo. Se menee syödä tuolla, niin miksi pistit sen lautaselle? Mä voin syödä. Että voitte katsoa nyt. Mut toi... Mä tiedän, että sä syöt sitä vessapaperia himassa, mutta ei sun sitä tarvi muille kertoa, man. Tää on nyt tärkeää. Kirjoissa on vessapaperi. Ole hiljaksi. Okei, anteeksi. Mä en mitään Syrjempi vai yksinäisyys? Täällä, ollessani entissä niin kauan. Jos End on voimasi, mitä olet ilman sitä? Ja jos aura on voimasi, mitä olet ilman sitä? Tapaan sut, Greendal! Ymmärrätkö mitä sä teit? Ymmärrätkö mitä sä teit, Greendal? Joo, kyllä. Se mitä Jykseni tulee tekemään meille, sen massiivisella armeijalla, on pahempi, jos me nyt ei saada Greendalia. Venä. Ensinnäkin sinne rauhoitut. Tokaksi. Olis me fullboxassa? Mitä Hugim tekee täällä? Miksi sä oot nakedi? Kellariin! Nyt! Ei oo tykätty tai tilattu videoista tarpeeksi, niin! Sinne! Anteeksi, Greendal. Tätä välillä käy. Hemo paljon juttuja. Kuka tähän on? Tää on Rudolf. Tän takia mä sanoin, että niihin possuihin ei saa koskea. Ja sitä ei saa satuttaa. Mä luulen, että te ette tapa possuja. Ota, mikä nopeasti selvittää, että kuka nää raw pork chopit antoi, okei? Okay? Kuka on tappanut possuja? Rudolf on meidän jumala ja sitä palvotaan täällä. Ja tää on meidän hetkinen tilanne. Silloin tossa vissiin paikka se. Tolle kepil. Joo. Oh. Se välillä nakertaa sitä siitä. Okei. On tää kyllä siistiä. Legendot sanoo, että joku päivä hemosoturi tulee, joka voi ratsastaa Rudolfia. Niin kenen kanssa as? Papana. Ota tosta. Mä en koskisi tohon, jos mä olisin sen. Joo, en mäkään kyllä ehkä ota. Se on tosi hyvä, bro. Joo. Mutta mietin, mä oon siis tällä hetkellä... Ai säkin rupesit ryystää sitä. Ei tee mitään. Jos sille tätä. Tai jos se tätä tekee. Kiitos. Ai, okei. Jos mä oon sulle 23 höpöheitä. Poliisi mut lyöstettiin just. Haluaisin tehdä rikosilmoituksen. Ei. Okei. Lyösöstä. Moi. Olisiko mahdollista saada 101 PL? Haloo. Ei, moi. Ei, mä kuulen. Käykö 5 emeraldia? Mä en kuule. Mihin? Ei käy. Okei. Sä saat kupariarmorit. Tuu mukaan. Jos sä tarvit kupariarmorit, niin mä oon antanut. Mulla on kupariarmorit. Hän... Oliko he? Siinä on kyllä 12 aika 1. Se oli joku. Okei, kiitos. Poliisi! Mä lomaan sen yhden päälle. Okei. Ei se sä oot vähän väkivaltainen, mutta haluat sä sun loput päällit? Kävele lankulle. Lankulle. What? Tarvitsee tavaroita. Okei, mä en vitsaile. Kuunnelkaa mua, tää on legit ihan hullu juttu. Jostain syystä mä oon nähnyt teidän takana, aina välillä on ilmestynyt semmonen lentävä lehmä. Niinku legit. Se on aina välillä ilmestynyt tonne, sille about 5-30 sekunnin välein. Siis niinku tonne, sille... Jos te 30 sekkaa, maksimissaan 30 sekkaa sen pitäisi ilmestyä. 2, 3, 4, 5... Ei, mä tippuin. Hei. Ne kuitenkin hyvään tarkoitukseen, jos mä lainaan yhden tämmösen. Missä luulet meneväs? Moi. Häpikästinkaan. Hups. No, okei. Mä oon etsimässä pelaajia vastarintaa täysvaltaa vastaan. Ja mulla on Elytrois 5 duraa, niin mä ajattelin, että jos mä lainaisin tätä sun Happycastia ja sä näet sun 13 Tridecastia
Menis kuitenkin hyvään tarkoitukseen. No, mä en oikein tiedä, se vielä varastaa parasta pinkkiä. No, voin ottaa joku toisenkin. Niinku, siis, sä luulet, että sä et tiedä mun omaisuutta. Mä tiedän, mä just koitin varastaa sulta häpikästin, mut haluisit sä liittyä mukaan vastarintaan?